No niin, terve. Se olisi nyt keskiviikko ja kello on vähän yli 3. Ja tänään on tosiaan meikäläisen synttäripäivä. 33 vuotta tuli mittariin jo. Käväsin tuossa joku aika sitten äitin, sen miesystävän, serkun ja sit mun tätini kanssani syömässä tuolla paikallisessa Kaala Kebab -pizzeriassa. Joku aika sitten tulin kotiin. Tuolla nyt ulkon tosiaan tollanen ilma. Piti laittaa tätä ikkunaakin vähän pienemmälle. Voi nopeasti. Siellä jytisee ja vettä tulee niin sootanasti. Viimeinkin nämä kelit, mitä meikäläinen on odottanut. Joo, nyt on tämmönen ukkospäivä. Ja täällä aikaisemminkin ukkosti vähän jo. Ja mä en ole ihan varma, saiko toi meikäläisen tietokoneen näyttö nyt jonkun virtapiikin vai mikä vittu siinä oli. Eli tämä. Koska se alkoi toi ukkosen aikaan tekee semmoista, että se niinku pimeni ihan täysin. Sit kun se laittaa päälle, siihen tulee niinku hetkeksi siihen tulee kuva, sit se taas niinku menee mustaksi. Virrat kyllä pysyy päällä. Ja sitten kun mä käynnistin koneen uudestaan, niin siihen tulee kyllä kaikki, niin kuin siihen tulee ton siihen tulee ne kaikki alkumerkit ja muuta, mutta sitten kun Windows alkaa kirjaamaan meikäläistä niin sisään, niin sitten sen jälkeen toi taas pimenee. Se jotenkin aika jännä juttu. Tää oli niin kuin eka kerta, kun se noin oireilee. Ja mä otin sitten meikäläisen vanhan näytön toistaiseksi käyttöön ton pienemmän ja se toimii ihan hyvin, joten noissa kaapeleissa ei ole mitään vikaa, eikä liitännöissä. Joten en tiedä. Mun pitää jossain vaiheessa kaivaa toi meikäläisen vanha kone tuolta kaapista ja testata tää näyttö sitten sen kanssa. Ja katsoa, että toimiiks toi. En tosiaan tiedä, mitä oikein tapahtuu. Mun mielestä mä en oo mitään asetuksiakaan hirveästi muutellut kyllä, mutta toisaalta mulla on kokemusta kyllä siitäkin, että kun Windows jotain päivittelee, oli ne sitten ajureita tai muita, niin että jotkut laitteet saattaa pimetä niiden seurauksen. Mutta pitää testailla. Tässä nyt kuitenkin pärjäällään, niin se on pääasia. Ja sillain. Meikäläinen sai tosiaan nyt sitten illaksi tai päiväksi niin tämmösen Alecoq-kopan. Ihan tommonen perus. Onkohan tää? Joo, no tollasen. Onkohan toi 4,6 tai jotain? Ihan kolmosta kuitenkin, mutta tollasta sitten. Meikäläinen ajatteli tänään maistella ja ennen lähtöä niin soittelin tosiaan tossa kitaraakin. Mulla jäi noin kaikki tohon kiinni vielä, mutta pitää katsoa, jos meikäläni jatkaisi sitten tätä videon jälkeen. Hetken vielä soittelu, en tiedä. Ulkona on tosiaan aika inspiroiva ilma nyt tällä hetkellä. Huomaa heti, että meikäläisen niin kuin mieliala kohenee. Ja kun tulee vettä niin saatanasti ja ukkosta. Tämä on ihan täydellistä. Musta tuntuu, että ihan kuin meikäläinen olisi niin kuin täynnä jotain helvetin sähköä. Mut joo. Mä ostin nyt K-kaupasta sitten testiin tällaisen juoman. Stahlhagen IPA Original India Paleale, eli tai jotain intialaista juomaa. Handmade, eli käsin tehtyä. Mä en muista, onko mä tätä testannut ennen. Vittu, mä en vaan oikeesti muista. Mutta joka tapauksessa me tehdään nyt tällaisesta sitten testi. Stahlhagen valmistaa premium-oluita Ahvenanmaalla vuodesta 2004. Ja tää on 5,5. Joo. Tällainen testaillaan nyt jo. Katellaan sitten.
mitä tästä oikein tulee. Tuleeko mitään? Pysyisiköhän tämä tässä? Jep, jep. Tää tuoksu nyt taas on ihan perus, niin kuin kaikissa muissakin erikoiskaljoissa. Pitää muuten se sanoa, että mä yritin taas metsästää tuolta K-kaupasta tuota keisariolutta, mitä mua on pyydetty monta kertaa testaamaan, mutta mä en vaan löytänyt sitä, vaikka käsittääkseni netin mukaan sitä pitäisi olla valikoimissa. Mä en nyt tiedä yhtään, tai sit mä oon vaan niin sokea. Mut joo, pitää se jossain vaiheessa kaivaa esiin, mut mennään nyt tällä ja sitten makutesti. Makuutesti. Mahtokohan tuolla just välähtää, mutta en tiedä. Tää maistuu tällaiselta, tää on ihan perusoluen makusta. Ehkä tämmönen pieni karvas maku tuli tähän kielen päälle. Tää on vähän tämmönen karvas maku, mä en tiedä. Ei voi kyllä sanoa, että olisi niinku mitenkään erityisen hyvä. En tiedä. Joo, vähän tämmöstä karvaa makusta. Se ei ole niinku edes mitään vahvuutta tai muuta. Se on joku semmonen aromi, mistä mä en kyllä nyt yhtään dikkaa. Et tässä vaiheessa pitää sanoa melkein, että tälle arvosanaksi niin mä antaisin tälle 1/5. 1/5 tälle. Tässä on joku semmonen aromi, mistä mä en dikkaa ja mä en todellakaan tuu tätä uudestaan ostamaan. Mä aloin miettiä, että olisiko täällä pitänyt antaa kakkonen, mutta toisaalta niin kakkonen olisi ollut sitten taas liian hyvä, se olisi mennyt liian lähelle keskitasoa, joten joo. 1/5 tällä. Kyllä tän juo, tulee varmasti juomaan tämän ja suht nopeastikin, mutta ei kyllä mikään makunautinto ole. Jos tykkää vähän semmoista kitkerästä, niin sitten ehkä suosittelen ostamaan, mutta en muut. Jos tää on jollain niin kuin intialaisella reseptillä tehty, niin kyllä sitten Intiassa on ihan paskat reseptit jo. Valmistettu Ahvenanmaalla, niin mä en tiedä, onko tää jotain ruotsalaisten kusta sitten vai mitä tää on, mutta yeah. Joo. Ei jatkoon kyllä tämä tuot. Joo. Aika urheasti tuolla muuten joku, niin noi vähän vanhemmat henkilöt tuolla ulkona, niin istu penkillä. Vaikka sieltä tuli kunnon myräkkä tulossa. Mutta joo. Mä en tiedä, onko tässä nyt sen ihmeellisempää. Tässä oli nyt tämmönen pieni video, noin 10 minuutin varmaan. Ja meikäläinen jatkaa tässä nyt taas eteenpäin. Mulla ei tänään mitään hirveämpää aktiviteettia ole, niin himassa vaan möllötän. Ja hetken soita kitaraa ja katon sitten, mitä illamalla tapahtuu. Ai niin, pitää sanoa, että kun tosiaan kävin syömässä, niin mä tilasin nyt semmoisen lasten annoksen. Lohkoperunat ja sitten siinä oli 3 semmoista isoa kanafilettä ja salaattia.
koska ei tähän aikaa vielä näin aikaisin yleensä on hirveä nälkä. Ja pakko sanoa, että oli kyllä, tuo annos maksoi 7 euroa ja oli kyllä niin lastenateriaksi niin kiitettävän kokoinen. Et jos niin joku miettii, että kehtaako tilata lastenaterian tai lastenannoksen jostain kebappilasta, niin kyllä kannattaa tilata. Kyllä niissä niin ihan aikuiseltakin oikeasti nälkä lähtee. Itse meinaan jatkossakin noita suosii sitten, jos menen paikan päälle ja ei saatu olemaan hirveä nälkä. Et sille kyllä 5/5 hintalaatusuhde oli omasta mielestäni kondiksessa. Toki nyt meikäläisellä se tarjottiin, mutta siis näin yleisesti. Et oli vastinetta 7 eurolle. Mutta ei tässä muuta. Mä jatkan nyt hetken fiilistelyä täällä, kun kerrankin on sellainen ilma, mistä meikäläinen tykkää. Ja. Mä en tiedä, tuleeko nyt tänään sitten YouTuben puolella mitä erikoisempaa tapahtumaan. Se jää nähtäväksi, mitkä fiilikset on, mutta tää oli nyt kuitenkin tältä erää tässä. Palaillaan jossain vaiheessa asiaan. Se on moro.